Täällä on sulla kaksi. Ei kun kaksi kertaa koe. Jos isä Harri tässä nappaa. Liiketä päin. Takaa valittaa. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisinpäin, niin mä oon teille vielä leikkaa. Täällä on sulla kaksi. Ei kun kaksi kertaa koe. Jos isä Harri tässä nappaa. Liiketä päin. Takaa valittaa. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisinpäin, niin mä oon teille vielä leikkaa.
Täällä on sulla kaksi. Ei pidä kaksi kertaa kohdalla. Iso Harri tässä nappaa. Liike tästä. Kuinka valitaan? Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Ja takaisin päin, niin mä oon teille vielä leikkaa. Täällä on sulla kaksi. Ei pidä kaksi kertaa kohdalla. Iso Harri tässä nappaa. Liike tästä. Kuinka valitaan? Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Takaisin päin. Ja takaisin päin, niin mä oon teille vielä leikkaa.
Täällä on sulla kaksi. Ei tule kaksi kertaa vai? Iso Harri tässä nappissa. Liiketästä saa. Takaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Takaisin päin. Ja takaisin päin, niin on meille vielä lenkki. Täällä on sulla kaksi. Ei tule kaksi kertaa vai? Iso Harri tässä nappissa. Liiketästä saa. Takaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Takaisin päin. Ja takaisin päin, niin on meille vielä lenkki.
Täällä on tulo kaksi. Ei tullut kiertää vai? Jos isä Harri tässä nappaa. Tähän. Liiketetään. Otakaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisinpäin, niin mä oon teille vielä leikkaa. Täällä on tulo kaksi. Ei tullut kiertää vai? Jos isä Harri tässä nappaa. Tähän. Liiketetään. Otakaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisinpäin, niin mä oon teille vielä leikkaa.
Täällä on tulo 2. Ei tulo 2 kertaa vai? Jos isä Harri tässä nappaa. Tähän. Liiketästä. Otakaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisin päin, niin on meillä vielä lenkki. Me ei kyllä lähetä. Anna sun numero mulle. Minä ne sanoo tuolla. Ei kun siellä meni vaarit vaihtaa. Tää antaa Minä ne sanoo tuolla. Joo, se ihan totta. hyvä työtä. Niin mä laitan sen kerran tuohon. Ei kuulu kyllä tota. Laitetaan kaikki kouluun. Täällä on tulo 2. Ei tulo 2 kertaa vai? Jos isä Harri tässä nappaa. Tähän. Liiketästä. Otakaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisin päin, niin on meillä vielä lenkki. Me ei kyllä lähetä. Anna sun numero mulle. Minä ne sanoo tuolla. Ei kun siellä meni vaarit vaihtaa. Tää antaa Minä ne sanoo tuolla. Joo, se ihan totta. hyvä työtä. Niin mä laitan sen kerran tuohon. Ei kuulu kyllä tota.
Täällä on sulla 2 ihmistä. Ei kun 2 kertaa vai? Jos isä harri tässä nappissa. Leikitään sitä. Kuinka valit? Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisin päin, niin mä oon teille vielä leikkaa. Anna sun numero mulle. Minä en sano tulla. Ei kun sinä menet väärin. Minä en sano tulla. Joo, se ihan totta. Niin mä laitan sen kerran pois. Laitetaan kaikki kouluun. Täällä on sulla 2 ihmistä. Ei kun 2 kertaa vai? Jos isä harri tässä nappissa. Leikitään sitä. Kuinka valit? Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisin päin, niin mä oon teille vielä leikkaa.
Mulla on 2 istua. Ei tule 2 kertaa vai? Iso Harri tässä nappaa. Tähän. Liiketäs päin. Ottakaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan mitä vaan haluat. Menkää kauppaan. Takaisin päin. Ja takaisin päin, niin mä oon täällä vielä lenkkiä. Anna sun numero mulle. Minä en sano tuolla. Minä en sano tuolla. Joo, se ihan pommi. Täällä on sulla 2 istua. Ei tule 2 kertaa vai? Iso Harri tässä nappaa. Tähän. Liiketäs päin. Ottakaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan mitä vaan haluat. Menkää kauppaan. Takaisin päin. Ja takaisin päin, niin mä oon täällä vielä lenkkiä.
Täällä on sulla 2 ei kuulu 2 kertaa vai? Jos iso Harri tässä nappaa. Tähän. Leikitään päin. Antakaa valittaa. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisin päin, niin on meille vielä leikkaa. Anna sun numero mulle. Minä en sano tuolla. Minä en sano tuolla. Joo, se ihan totta. Täällä on sulla 2 ei kuulu 2 kertaa vai? Jos iso Harri tässä nappaa. Tähän. Leikitään päin. Antakaa valittaa. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisin päin, niin on meille vielä leikkaa.
Täällä on sulla 2 ihmistä. Ei tule 2 kertaa kohta. Jos isä Harri tässä nappaa. Tähän. Leikitään taas. Takaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos on takaisinpäin, niin mä oon meille vielä leikkaa. Aina sun numero mulle. Minä en sano tuolla. Minä en sano tuolla. Joo, se ihan totta. Täällä on sulla 2 ihmistä. Ei tule 2 kertaa kohta. Jos isä Harri tässä nappaa. Tähän. Leikitään taas. Takaa valit. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos on takaisinpäin, niin mä oon meille vielä leikkaa. Ha ha ha!
Täällä on sulla 2 ihmistä. Ei kun 2 kertaa vai? Jos isä Harri tässä nappaa. Tähän. Leikitään sitä. Ottakaa valittaa. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos on takaisinpäin, niin mä oon meille vielä leikkiä. Anna sun numero mulle. Minä en sano tuolla. Minä en sano tuolla. Joo, se ihan totta. Täällä on sulla 2 ihmistä. Ei kun 2 kertaa vai? Jos isä Harri tässä nappaa. Tähän. Leikitään sitä. Ottakaa valittaa. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos on takaisinpäin, niin mä oon meille vielä leikkiä.
Täällä on sulla 2 ihmistä. Ei tule 2 kertaa vai? Jos isä Harri tässä nappaa. Eikä tässä päin. Takaa valittaa. Joo, ihan miten vaan. Ihan miten vaan haluat. Menkää kauppaan. Jos tulet takaisinpäin, niin mä oon teille vielä leikkiä. Anna sun numero mulle. Minä en saa tulla. Minä en saa tulla. Joo, se ihan totta. Täällä on sulla 2 ihmistä. Ei tule 2 kertaa vai? Jos isä Harri